kertaa tarvitaan joku lisää paino. Mä käytän kahvakuulaa 10 kiloa. Voisi olla painavampikin, mutta tässä vaiheessa mennään tällä. Voi käyttää myös sandbagia, käsipainoa, mitä tahansa mitä pystyy heiluttelemaan, sillä me tehdään 100 heilautusta niin nopeasti kuin pystytään. Tekniikasta sen verran näytän ensin ilman kahvakuulaa, että on vähän helpompi. Eli liikettä kahvakuulaa ei koskaan nosteta käsillä, vaan se liike lähtee lantiosta. Ja varokaa sitä, että menitte kyykkyyn tästä, vaan se pitäisi vaan olla sellainen lantion kulma, mikä liikkuu tässä suunnassa, että se ei ole kyykistyminen tällä ala-asennossa. Sitten siinä vaiheessa, kun kädet alkaa erkaantua, lopussa tulee niin sanottu tämmöinen hip snap, eli lantio vielä työntää loppuvaiheessa kahvakuulaa ylöspäin. Ja se kulma on suunnilleen tässä olkapäiden tasolla, minne sen kahvakuulan tuoli päästää. Ei tarvi ylemmäs mennä. Suunnilleen tässä. Eli lantiolla tehdään se kaikki työ.